Se on 15 kerta mäessä. Ja mikä päivä nyt on? Tässä muuten muista. Hyvä kysymys. Yöllä sato lunta. Täällä on niin muutama sormenleveysuutta lunta paikoitelle. Mutta lämpeni myös, että nyt ollaan nollassa. Että se on käytännössä nuoska lunta, mutta kun ei sitä toisaalta tuon enempää tullut, niin se on myöskään kovin raskasta. Hyvä tässä lasketa. Kello on puoli päivä. Tai kuinka on jaksaa? Vasen polvi vähän ottaa jostain syystä, en tiedä. Mistä ei tykkää. Katsotaan nyt, miten se vetristyy tässä. Näs. Sitten mäkeä kohta. Ei hullumpi keli. Vaikka ei olekaan pakkaslunta, niin tuohonkin oikeaan reunaan mä tein ihan hienot tuommoiset peidelni bliisut. Siinä oli vähän lunta. Vaikka tässä nyt voi sanoa miksikään syväluven laskemiseksi, niin se on kuitenkin semmoinen maitomainen fiilis. Äänetön. Ihan hauska. Jes, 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 jes. Jepu, jepu. Otto normaaleja. Ei muuta painaa löytää. Kuinka kovempi iso. No täältä. Hissivälältä löytää pienet liisut. Lasketaan siihen. Ja siltaa myöten tänne näin. Ja toinen suunta olisikin kielletty. Tästä kato sitten mitään tänne näin. Ja kertaalleen tuli, mut silloin mä kävelin. Täällä hissi pyörii. Mut ei kyllä luista lumikaan. Kertaalleen juu laski jo, joku Jannu oli tässä kanssa. Se tuli mun perässä. Et kysyi, että todisteeksi jotkut jäljet pitäisi olla. On niin luivaa mäki vaan, että piti ottaa hulluna vauhtia ensin. Et saa tehtyä pari käännöksen pliisua. Näs. Kyllä jo. Meikäläinen tämmöiselle ruumiilliselle koettelemukselle mitenkään niin kuin kovin altis. Haha. Oikein puolimmainen on mun vauhtiviiva. Haha. Täytyy miettiä, menkö mä tästä vai? Menisikö hissille? No jos mä menen ton nyt. Joo. Siis seurauksissa siinä on oikealla puolella, minusta katsottuna oikealla puolella mun kaksi jälkeä. Ja sit on Jannu jäljet on tässä vasemmalla. Parempi kuin ei mitään kato. Selvästi parempi kuin ei mitään. Luisuttelo tää on. Alamäki koko elämä. Ja siellä on mun kaksi jälkeen hissilinjalla ja keskellä on joku mennyt pilaamaan moottorikelkalla sitä. Semmostakin sattuu vielä nykypäivänä. Täältä tähän. Semmonen. Puolitoista tuntia nössölaskemista. Ja viimeinen kurvailu tosta sitten.
pieni tommonen. Ja onhan siinä kato, onhan tässä noin paljon kato syvää luntsit. Mut kyllä siellä hauskan tuntunut on, että oikeastaan sen enempää ollut. Kyllä, 2 astetta lämmintä. Semmonen keikka tää 15.